niin, tervetuloa uuden videon pariin. Kävin lagaamaan. Mä en yhtään tiedä syytä, mutta tämän päivän agenda olisi rakennuttaa tähän kohdille venesatama. Ja mä nopeutan tän. Eikö mulla yhtään tammisään täällä? Noin tänä.
Thank you.
No niin, nyt meillä on kaikki tarvit. Se on vain asiat, mitä me tarvitaan. Tän vain aletaan. Kasaamaan. Tässä. Joten kiitos, katsoa tämän videon tähän asti. Laita like, tilaa kanava, jotta motivoidun enemmän videoista. Niin. No, nähdään ensi videolla. Se on moi. We'll be right back.
täältä on editti pöydältä. Nyt mä tiedän, että miksi tää mun webcam alkaa näyttää jotain, mitä ei oikeesti kuulussa näyttää. Toi taus on vähän niin ja näin kiinni. Ne mun pitää korjata ton asento ja koittaa saada jonkinlaiset valot tänne, että tää näyttää hyvältä ja näin. Kiitoks siellä, että katsoitte videon ja laita like ja tilaa kanavaa.